Mielekäs työ on hyvinvointimme perusta. Muuttuvassa maailmassa työ kuitenkin pätkittyy ja työn ja vapaa-ajan raja hämärtyy. Uusi työelämä tarvitsee parempaa lainsäädäntöä turvaamaan yksilöä muutoksessa. Koulutuksen ja tutkimuksen kehittäminen tulee nähdä investointina tulevaisuuteen, ihmisiin. Kun ihmisen osaaminen on kunnossa, löytyy se seuraava työpaikkakin helpommin. Haluan elää maassa, jossa vanhempien ei tarvitse miettiä, mihin kouluun lapsensa laittaisi. Osaamisesta ja sivistyksestä huolehtiminen on huolenpitoa ihmisistä. Olennaista on löytää uudelleen suomalaisen työn menestys ja toimiva tapa tuottaa hyvinvointipalvelut. Yhteiskunnan on oltava oikeudenmukainen. Kansakunnan sivistystaso näkee siitä, miten se kohtelee vähemmistöjä. Sosiaaliturvamme on tällä hetkellä liian monimutkainen ja sen turvaverkossa on reikiä. Perustulo voi olla keino yksinkertaistaa turvaa ja lisätä sen kannustavuutta. Tiivistäen sanottuna, osaaminen on mielestäni ihmisen parasta muutosturvaa ja työ parasta sosiaaliturvaa. Kaiken perustana täytyy kuitenkin olla jokaisen ihmisen jakamaton ihmisarvo.